Olen täällä ollut noin vajaan 10 vuoden ajan. Ensin olin alueiden komiteassa varajäsenenä ja nyt olen sitten ollut jäsenenä. No sinä olet seurannut Pekan askeleita myös täällä, että miltä ne on vaikuttaneet? No ne on vaikuttaneet oikein asiantuntevilta ja innostuneilta. Oikeastaan voisi sanoa niin, että tunnen Pekan jo 30 vuoden takaa. Nimittäin niin silloin hän saapui Heikkilän kasarmille alokkaana ja itse oli siellä ryhmänjohtajana ja silloin jo tutustui häneen. Hän oli hyvin aktiivinen, innostunut nuori mies, joka oli hyvin positiivisella asenteella, niin tuli siihenkin harjoitukseen. No sitten me tietysti tapasimme tuossa matkan varrella muutaman kerran, mutta läheisemmäksi se tuli tuossa muutaman vuosi sitten, kun Pekka tuli puoluevaltuuskunnan jäseneksi ja nyt sitten jo toista vuotta sitten myöskin Keskustan Varsinais-Suomen piirin puheenjohtajaksi. Sinä aikana olen oppinut tuntemaan Pekan erittäin, niin kuin sanoin, aktiivisena, innostuneena ja kansainvälisenä vaikuttajana. Minkälaista jälkeä tämä hänen kansainvälinen vaikuttaminen sun mielestä täällä EU:ssa on ollut? Se on tehnyt ihan vakuuttavan vaikutuksen minuun, että olen nähnyt sen, että hän paneutuu asioihin perusteellisesti ja sitten hän on päättäväinen. Kun hän lähtee ajamaan jotain asiaa, niin hän ajaa sitä. Hänellä on vahvasti tietysti juuret Varsinais-Suomessa, mutta hän on kansainvälisesti ajatteleva henkilö. Minusta hän on juuri sellainen, jota tarvitaan ajamaan Varsinais-Suomen ja Suomen asiaa täällä EUn ympyröissä. Joo. Kerro vielä tuosta, kuinka tärkeää olisi, että Varsinais-Suomesta tulisi maatalouden osaaja. No totta kai se on erittäin tärkeää, koska Varsinais-Suomi on Suomessa niin maatalousmielessä niin kaikkein tärkein alue. Meillä on erittäin vahva elintarviketalous, eli se, että täällä edustetaan maataloutta, niin täällä edustetaan koko elintarviketaloutta ja se on Varsinais-Suomen yksi voimavara. Joo, millaisella luulet, että Pekka pystyy toimimaan täällä ja miten hän pystyy verkottumaan? No hänen sosiaaliset taidot kaikki tuntevat, eli ne ovat erittäin hyvät. Ja kun hänellä on hyvä kielitaito, niin ei ole epäilystäkään siitä, etteikö hän pystyisi täällä myöskin ajamaan vakuuttavasti meidän asiamme. Mitä sanot semmoiselle epäileville maanviljelijöille tai keskustan äänestäjille, että miksi nyt Pekan puoleen ei kannata äänestää? Sen vuoksi, että maatalouspolitiikasta päätetään nykyään niin vahvasti Euroopan tasolla ja silloin tarvitaan asiantuntijaa ja niin kuin äsken perustelin, niin Pekka on sitä.